Elmer. Pelaa Nurmelle. Keskityspaikka löytyy. Nyt tulee vetopaikka Töröselle ja sitten mennään jo jenkkifutishaarukkaan, mutta... Taka-alueen puolelle tulee ja siellä on Rike. Nyt tulee rankkari. Siellä vedetään Olenyöttini peluri nurin ja tästä tulee rankkari. Lupa on annettu ja Leskinen lähtee vauhtiin. Ja ohi! Ai. Dana Leskinen tuhrii rankkarin 8 minuutilla. TPS tulee prässäämään hyvin kuitenkin. Taylor Aylmer pelaa ja nyt Leskiselle pallo. Leskinen vastaan Keto. Pienen kulma menee ja tästä tulee jälleen kulmapotku. Sivuvapari. Ja keskitys lähtee. Siellä on Liljapäinen välissä. Vieläkin pallo pyörii boksissa. Puhdasta vetopaikkaa ei ole löytynyt, kun nyt tulee Ojaselle paikkaa. Siellä on maali. Sanni Ojanen painaa takaa kulmaan. Siinä ei pallo pyörimään TPS-boksiin. Se ei oikein kenenkään kontrollissa ollut ennen kuin se tippuu suoraan Ojasen ulottuville. Ja Ojanen kajauttaa pallon takaa kulmaan. Vuoren varmasti tästä Olani United 1-0 johtoon. Tietysti sitten, jos se palaa pohjaan, niin siitä tulee ongelmia, mutta vielä ei ole moisia ongelmia tullut. Törönen antaa Liljalle. Liljan keskitys. Leskinen puskee. Ja pallo on tulla maalia kohti. Siellä oli nyt Netta Laasio pelastavana enkelinä maalijuon tuntumassa. Tästä vinkkelistä hankala sanoa, kuinka lähellä todella oltiin, mutta yllättävästi pallo tuli maalia kohti. Aylmer. Ja sieltä lähtee Whittakerille pallo. Whittaker, hyvä harhautus. Nosto boksiin. Siellä on Lilja. Ja siinä on myös Rike. Ei maalia. Eikä varmasti kyllä viimeinen kerta tässä pelissä. 6 maalia tosiaan hän tällä kaudella tehnyt ja toistaiseksi Unitedin paras maalitekijä. Nyt tulee TPS:lle paha kommunikaatio. Katkossa syöttövirhe. Nyt on Törösellä paikka. Pieneksi menee kulma. Törönen tulee lähelle. Ja Netta Laasio liukuu ja pelastaa tilanteen. Aivan huikea taistelu Laasiolta ja se oli jo toinen iso pelastus häneltä. Vielä merkit päälle ja sitten lähtee aika matala pallo takatolpalle ja Aylmer pääsee yrittämään, mutta ampuu sivuverkkoon. Keto arvioi tällä kertaa tilanteen vähän väärin, nyt pääsee jälleen hän tulemaan Laasio vastassa. Aylmer kaukaa lähtee laukaus suoraan Inkerniemen hyppysiin. Aylmer antaa sen nopeasti. Silja Tuominen menossa. Tuominen pääsee nostamaan boksiin. Ja tästä tulee maali. Kyllä Aara Törönen pääsee pukkaamaan pallon pussiin. Nyt TPS yllätettiin pahasti. Aara Törönen käy pukkaamassa. Tämän oli pakko katsoa sivuille, että onko siellä paitsi lippu vai ei ollut. Mutta ei ollut. 2-0. Aara Törönen puskee Silja Tuomisen erinomaista syötöstä 2-0. Se tuli kuin salama kirkkaalta taivaalta. Lehtilän keskitys. Ollonkvist oli siellä ihan paikoilla, mutta Liiaksi tulee taakse. Ei pääse Ollonkvist sitä yrittämään ja tukurottamaan oikein kunnolla, eikä silti osu palloon. Jacqueline hän ilmeisesti sai muuten osumaan. Nyt tulee aivan maalin katolle. Lilja takaisin Törröselle. Ei lähde Törönen vetämään. Aylmer. Aylmer lähtee ja niittaa pallon yli maalin. Törönen menee oikealla, Leskinen on boksissa, Töröselle pallo tulee. Törönen ja taka-alueelta löytyy Hand. Hand lähtee laukomaan ja ampuu vain hiukan takakulmasta ohi. Törönen uudestaan palloa boksiin. Leskinen yrittää palloa itselle ottaa. Laasio kuitenkin tämän tilanteen klaara, mutta ei saa pitkälle purettua. Whittaker laukoo, kova veto ja se menee hiukan vasemmalta ohi. Tiedä, onko TPS siirtynyt 3 alakertaan käytännössä vai mikä mahtaa ryhmitys olla? Katsotaan sitä tässä, kun peli pääsee vähän etenemään. Rannus pääsee kaukaa yrittämään. Ja kompun kautta tulee yllättävän paha veto. Koralelta huono syöttö ja hän pääsee katkomaan, mutta nyt tulee Hanhimäki auttamaan puolustusta. Östlund jää peipailemaan, se jää. Paha paikka tulee, mutta Hand. Tyhjää tilaa on.
Andy syöttö ja nyt tulee Liljalle vetoa paikkaa ja kunnes Lazio pääsee sen estämään. Leskinen. Leskinen hakee vetoa paikkaa ja kimmoketta tulee matkan varrella, mutta heilläkin viimeiset syötöt ovat vähän alkaneet karkailla. Mutta tämän sanottua, niin nyt sitten pääseekin Nurmi keskittämään ja siellä on Leskinen puskussa. Nopeasti pitäisi TPS:n avausmaali saada aikaan, mutta nyt on hyökkäyspeli sitten päässyt kuivahtamaan kokoon entisestään ja rotsottaa vielä Risto TPS:n puolustukselta. Tuominen toisessa alussa, Tuomiselle tuleekin vetopaikka. Tuominen harhauttaa ja lähemmäs ja loistava Niemen torjunta. Rots jatkopallossa, Niemi ottaa tämänkin, mutta pallo jää vapaaksi. Ensimmäisen tilanteen ottaa vielä maaliviivalta. Oliko sille Jaatinen, joka siellä oli, mutta lopulta taistelu on turha, sillä United painaa tästä kolmannen maalin väkisin. Väkisin kolmas maali syntyy ja maalin tekijä, se täytyy kyllä sitten katsoa hidastuksesta. Dana Leskinen kuitenkin tulee kentältä pois ja hänen tilalleen tulee siis Anni Hakasalo, mutta katsotaan maali uudestaan. United kerta toisen jälkeen alta pois tulee. Yksittäiset pelaajat erittäin kovalla itseluottamuksella ja varmalla lailla tulevat alta pois. Kertaisesti nyt pääsee Lilja takatolpalle pelaamaan ja sinne tulee Hakasalolle paikka. Ei kuitenkaan Hakasalo saa tästä maalia tehtyä. Nurmi ja takakulma on tavoitteena, mutta Unitedi hyväksi. Nurmi. Kallio syöttö Nurmelle takaisin. Nurmi yrittää kaukaa, Niemi torjuu ja tämä menee kulmuriksi. Se on kymppi täyteen kulmissa Oulun Unitedille. Kello 16, jolloin vastassa on PK35. Nurmi etenee vakaasti aina rankkarialueelle saakka ja sitten lähtee nosto ja Niemi, ai ja pallo lipsahtaa maaliin. Niemi saa vähän näppejä väliin, mutta se ei auta. Anna Nurmi tekee 4-0 ja lukemat alkavat olla nyt todella tylyt. Siinä käy Inkeri Niemelle lapsus, se on toki nyt tässä kohtaa enää sitten se ja sama. Olin ihan varma, että hän se torjuu ja niin taisi olla Niemikin, mutta käden kautta pallo maaliin 4-0. Näin tulee Nurmi pallo maalle, siinä on 5-0. Ei ole lippu ylhäällä, näin saa Jacqueline Hand kauden 7. maalinsa. Anna Nurmi antaa oikein mukavan passin tähän ja hän pistää takakulmaan vielä 5-0. Viides maali, maalintekijä 25, Jacqueline Hand. Se oli tylyä työtä. Ja kyllä samaan kategoriaan menee tämä koko ottelu. Ja rannuksen kautta pallo ulos. Näin puhaltaa Liina Lehtovaara tämän ottelun päättyneeksi. Oulun United voittaa selvästi lukemin 5-0.